Tästä alkaa tallimaidei-video. Ja nyt me ollaan hakemassa heppuja laitumelta ja mennään siis maastoon. Minun ratsuni jäi sinne kauas. Hei. Hepolit saatu. Ja nyt mennään laittaa kuntoon. Annettiin hepoille kivennäiseen. Jaksaa automaaston. Ja joo, mun pikkusisko tosiaan ratsastaa tänne. Ja mä ratsastan tällä jyhkyllä. Ja nyt me aletaan harjaan. Joka harjalla oma. Heppujen kaviot, niin kuin ehkä huomaa. Tai joo. Mä laitan tekee kampauksia, mitä hänelle mätsäävät kampaukset. Tässä on mun ratsun letit. Ja tässä on mun pikkusiskon ratsun letit. Sitten tähän letti tuossa tekee. Ja vielä aurinkorasvaa tulpaa, ettei se pala tai mitään. Äsken kävin laittamassa mässit valmiiksi ja nyt tosiaan suitsitaan hepot. Ja siinä leirillä on jo sotua. Mutta tämä meidän ilman sotua. Joo. On hepoilla varusteet. Ja mulla on kans Maritaan siis lenkkareilla. Ja tosta. Näin. Sitten selkään. Tuu tänne tälle. Hyvä. Sitten. Näin. Laitan ne siihen vikaan reikään. Ja sitten selkään. Tosiaan just lähettiin. Ja joo, mennään ensin vähän tätä pitkin. Ja sit mä käännetään hiekkatille. Ja tosiaan mennään. Tää on semmonen kiitolaukka maasta, että joo. Tämmöiselle polkupaikalle. Ja sit kohta tulee laukkapätkä. Ja joo, mä en varmaankaan kuvaa sitä ehkä vielä. Mutta mä kuvaan, jos me mennään se uudelleen. Ja sit mä kuvaan yhden toisen pätkän ainakin. Mut juu. Kuvaan teille tän täysiä, mutta mä sit otan välillä kiinni, koska jos täytyy pidätellä. Jos lähden sen jälkeen, niin sit tää sinne helpottuu. Ehkä näyttyy menee yhtä kuin asuu äsken. Näitä. Lähden sen jälkeen, niin Jos tietää jo, eli me laukataan niinku toi pätkä tonne talolle asti. No niin, mä kuvaan teille kunnolla heti sit kun mä oon sanonut. Tultiin tämmöiselle enemmän asuinalueelle. Täällä taloja. Niin joo. Sitten kohtaa sen polulle. Ja joo.
tän videon loppuun tulee vielä sit semmoset kuvapätkät ja tälleen. Mutta joo. Nyt tultiin taas tämmösille polulle. Ja sit seuraavaksi tulee pelto. Josta mä en tiedä, mä mennään repia tai lokaa. Ja sitten sitten on tosi pitkä hiekkatie, joka me laukataan täysiä. Ja otan varmaan sit siitä kuvana. Mutta joo, tosiaan tällä videolla nää laukut ei jotenkin näytä kauhean reippailta, mutta kyllä me oikeesti mennään tosi lujaa tai silleen. Mutta joo. No niin. Ja nyt on tulossa taas lisää laukkaa ja jyhky. Jyhky. Soju. Hei. Ja oisko sitten nosto? Oisko? Oisko nostoaika? Hyvä. Laka. Josso! Mä tipun kohta! No niin. Hyvä, ei jyhky. Pikku tauko ja mä laukutan toi ylmäkin, mutta sitä mä en kuvata. Siis tää mäki ylös. Mä itse alas. Niin jo 2 kertaa mä laukutan vielä kerran. Koska tää on niin pestehepat, mutta siis oikeesti menee tässä ihan täysiä. Siis noissa ensimmäisissä ne ei mene mitenkään hirvettävän lujaa, mutta siis mä en pysty edes kuvaa, kun nää menee niin lujaa. Että joo. Mikä fiilis? Hyvä. Joo. Tämä on ollut niin best. Äsken oli pikalaukkapätkä. Ja siis se on niin mahtavaa. Toi ihan loppu meni oikeesti niin kovaa. Ja joo. Enää tulossa siis 1 laukkapätkä. Mutta nyt tää on vaan lähinnä tämmöstä rentoa täällä. Ei kun 2 laukkapätkää pääs vielä. Joo. Mä voin kuvata toisen niistä teille. Mut toinen on niinku tien vieressä niin. Tai silleen niinku, et on siis kävelytie ja sillä ne hiekkakävelytie. Mutta siis ettei käy mitään kun kulkee vähän sen ynkin. Tai silleen vähän kuitenkin autojen siitä. Joo. Juhlua tuossa. On. No niin ehkä. Ja ei sit sieltä tulee auto. Tulee auto. Noniin. Ei. Kuulin auton äänen jostakin. Tuo ihminen nurjalainen metsä. Niin, siellä olisi sanonut, ei kohta laukataan siis toi tie, mutta sitä mä en pysty kuvaamaan, koska siinäkin mennään varmaan kaluja. Ja koska tosiaan tää on autotie vieressä ja tuolta tulee auto nyt. Mutta joo, tähän mennessä on mennyt tosi kivasti. Ja tääkin pysynyt mukana. Ja joo. No niin. Nyt ollaan taas perillä. Ja niitä kun alas näin. Oli kyllä hauska lenkki. Hyvä. Sitten näin alas. Ja rats. Hyvä jyhky. Hienosti. Suitsit pois. Ja sinne tohon. Ja mä haen täältä näin.
Posten mässit. Ja juupa. Tää syötään tätä vähän oudosti. Se tunkee koko tuolla. No niin. Mut nyt ne syöt mässiä tai juotteetta saa nestettä ja aletaan harjaamaan ja purkamaan lettejä. Sitten lähdettiin viemään sitten heppoja laitumelle. No, sillä tosin kävelee ihan jonkin aikaa, mutta ei se hoittaa. Joo. Kun mä jään syömään tänne, ja sitten mä jään keskelle muuta ratekkiä. Kyllä, kun pysähtyy. Kakka. Joo. Niin, ja sitten toi kulkee tuo ihminen kanssa. Mut joo. Tässä siis menee vaan tää ja sit siellä on tuolla noiden kaatuneiden puiden takana laidun. Tuo perällä oleva. Niin sillä oli puoleksi just ruohoa ja puoleksi ykää on tää suussa. Elikkä tästä tullaan tielle ja siellä jo yksi hepo odottelee. Noin, nyt siellä on taas kaikki hepat onnellisina. Noin. Nyt mä mennään putsaa varusteita. Niin. Joo, nyt me putsataan suitset tosiaan. Joo. On kaikki siistiä, ämpäritkin putsattu. Ja me vaan laitetaan matkamattia. Lähdetään, joten heippa!